tervetuloa seuraamaan Heijastin ohjelmaa. Tämän päivän ohjelma on uutislähetyksen kaltainen. Me tahdomme tänään kertoa, mitä on tapahtunut Suomessa ja Kanadassa, ja ehkä menemme kauemmaksikin. Me saamme myös uutisia erästä kirjasta, ja puhumme paristakin kirjasta, jotka on Suomessa julkaistu, ja toisessa kirjassa on teillekin tuttu henkilö, jonka elämäkerta tämä kirja kuvaa. Kanssani täällä studiossa tänään on vaimoni Maija, ja yhdessä tulemme näitä uutisia käsittelemään. Mutta ensiksi me tahdomme kuulla, kun Hannu-Heikki Hyppönen laulaa Mikko Sedästä. Tämä on pienen pojan kirje Mikko Sedälle, ja kuuluu näin uutisohjelmaan ja tällaiseen lukuohjelmaan. Hannu-Heikki Hyppönen. Hei Mikko Sedä, mitä sulle kuuluu? Meille kuuluu oikein hyvää. Ei me muutettukaan äidin kanssa mummolaan, vaan isän luokse jäätiin. Isä ei tuu enää juovuksissa kotiin, eikä äiti kanna pattia olohuoneeseen. Isosisko saapui tässä menneellä viikolla kotiin, ja se äidin kaulassa itki anteeksi pyytäen. Isä ja äiti on nästulleet uskoon, ja kaikki toisenlaiselta näyttää. Meillä aivan uudelta tuoksuu, sillä Jeesus meillä asuu. Hei Mikko Setä, tuuthan pian se meillä käymään, niin sä näet ja kuulet, kun minä ruuan siunaan. Joka aamu isä meille nyt Raamattua lukee, ja me kaikki lapset me sanotaan yhdessä, aamen. Isä ja äiti on nästulleet uskoon, ja kaikki toisenlaiselta näyttää. Meillä aivan uudelta tuoksuu, sillä Jeesus meillä asuu. Hei Mikko Setä, siinä tällä kertaa kaikki toivoo pikku Hannu. Ensimmäisenä uutistiedotuksena meillä on Ristinvoitosta artikkeli, jossa sanotaan yhteiskristillisestä toiminnasta ja seurakuntien yhteisistä tilaisuuksista. Tämä on uutta ja jonkin aikaa Suomessa on tullut enemmän ja enemmän toimintaa eri seurakuntien välillä. Ristinvoitto kirjoittaa, yhteiskristillinen rukous- ja yhdistystapahtuma keräsi kirkkojen täydeltä väkeä. Eri seurakunnat yhdistivät jälleen Helsingissä voimavaransa perinteiseen yhteiskristilliseen rukous- ja yhdistystapahtumaan loppiaisen aikaan. Keskiviikosta sunnuntaihin kestäneet tilaisuudet keräsivät vanhaan kirkkoon, Saalemiin ja Agrikolan kirkkoon ilahduttavasti kuulijoita. Illan tilaisuuksissa puhui karismaattinen Lukasförsamlingenin Ulla-Kristina Sjöman. Hän julisti keskiviikkoiltana rukouksen merkityssä elämässämme Jeesuksen esimerkin valossa. Jeesuksen risti ei ollutkaan se poikkipuu, jota hän kantoi selässään. Hänen ristinsä oli sanoma Jumalalta. Tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun. Tämä on meidänkin elämämme risti, pystyvä luovuttamaan oma tahtomme Jumalan vallan alle. Loppiaispäivänä pidettiin Saalemissa ylistysseminaaria koko päivän. Vierailevina puhuina olivat lontoolaiset Graham Kendrick ja Steve Thompson, jotka suuntasivat käytännön ylistysopetusta erityisesti muusikoille. Näin Ristinvoitto 11.1.96. Kotimaalehti kirjoittaa samasta aiheesta. Kansainvälistä kristittyjen yhteyden rukousviikkoa vietetään jälleen 18.–21.1. kuten Suomessa on tehty jo yli 30 vuotta. Teemana on Minä seison ovella ja kolkutan. Esimerkiksi Maaningalla järjestetään sunnuntaina ensimmäistä kertaa ekumeninen tapahtuma. Edelleen, Olavi Matsin mukaan
Pielaveden alueen vapaat seurakunnat eivät ole innostuneet lähtemään mukaan tapahtumiin. Kaikki asiasta kiinnostuneet kutsutaan toki mukaan. Jyväskylässä ja Turussa on ohjelmaa rukousviikon joka illaksi ja mukana ovat myös vapaat suunnat. Jyväskylän päätapahtuma on torstai-illan paneelikeskustelu keskusseurakuntatalolla. Aiheena on, mitä sanomme vanhuskauttamisesta. Kirkkoherra Otso Sovijärven ja katolisen tiedotusjohtaja Pentti Laukkaman keskustelua kommentoivat kirkkoherra Arto Leskinen, ortodoksi, sekä helluntaiseurakunnan puheenjohtaja Toivo Haapala. Turussa voi viljellä ja juhlia kristittyjen yksyyttä koko viikon lopun. Näin kirjoitti Kotimaa 19. päivä ensimmäistä. Ja tällainen suuntaus eri seurakuntien välillä Suomessa ainakin minua on ilahduttanut. Ja tälläkin mantereilla on tällaista samanlaista liikehtintää ja yhtymistä. Ja tulemme tässä vielä jotain, mitä Maijalla on luettava tästä asiasta. Äskeisessä Kotimaan lehdessä löytyy myös pakinoja Camilla Klokkaisen kirjoitus. Hän on metodisti seurakunnan pastori ja hän kirjoittaa näin. Mielestäni on haastavaa olla mukana Jumalan valtakunnan työssä. Olen toiminut seurakunnan pastorina vähän yli 5 vuotta. On aika vaikeata arvioida, tapahtuuko seurakunnassa todella jotain. Ihmiset tulevat ja menevät. Kuitenkin ulkoisen toiminnan arvioiminen ei yksin riitä. Olisi ehkä syytä vaatia seurakunnistakin jonkinlaista tulosvastuuta. Alkuseurakunnan tulokset olivat todellisia. Apostolien tekojen mukaan ihmisiä tuli uskoon tuhansittain. Sairaat paranivat, erilaiset kahleet katkesivat. Ylösnoussut vapahtaja oli heidän keskellään. Monien vuosien aikana minulla on ollut päivittäinen rukousaihe. Vielä tänäkin päivänä rukoilen sitä samaa. Herra, osoita voimasi. Lähetä kaupunkiimme herätys. Vuodeta henkesi. Tämä rukous on oikeastaan ollut ilmaus sisäisestä hätähuudosta sisimmässäni. Jumalan edessä jokainen ihminen ja jokainen seurakunta on köyhä. Herätys edellyttää yhteistä rukousta ja yhteistä nöyrtymistä. Yksittäinen seurakunta ei voi ottaa vastaan herätystä eikä olla yksin vastuullinen siitä. Uskon, että Jumala näinä päivinä rakentaa hengellistä verkostoa maamme eri kaupungeissa. Pastorit ja papit, jotka ehkä aikaisemmin ovat melkein kilpailleet keskenään, löytävät toinen toisensa ja oppivat rakastamaan toinen toisiaan. Yhdessä seurakuntalaisten kanssa he alkavat rukoilla kaupunkiensa puolesta. Tällä tavalla Jumala rakentaa verkostoaan. Se on näkymätön ja vaatimaton, mutta samanaikaisesti vahva, koska se on Jumalan rakentama. Olen vakuuttunut siitä, että Jeesus kutsuu ruumiinsa tällaiseen ekumeeniseen työhön, jota ei tehdä pelkästään keskustelutasolla. Jumalan oma verkosto on elävä elin, joka kasvaa ja tuottaa todellista elämää. Yhdelläkään seurakunnalla ei ole varaa elää hengellistä elämänsä yksin. Matteuksen evankeliumissa löytyy lause, Johannes Kastajan päivistä asti Jumalan valtakunta on ollut murtautumassa esiin. Tämä sana on samanaikaisesti lupaus sekä haaste. Se on lupaus siitä, että Jumalan voima on jo liikkeellä. Se haastaa meidät todelliseen hengelliseen yhteyteen. Otatko sinä vastaan tämän haasteen? Kun me ajattelemme tätä yhteistoimintaa ja rukousviikkoja, mitä on pidetty Suomessa eri seurakunnissa ja eri paikkakunnilla, ja meillä on samanlaisia ollut, esimerkiksi Torontossa on ollut tällaisia jo vuosia. Kerran vuodessa keräämme yhteen, muistaakseni se on naisten rukousviikolla erikoisesti kansainvälisellä naisten rukouspäivänä. Niin tähän liittynyt tähän uuteen kehitykseen niin sanottu Toronton siunaus. Eri puolilla maailmaa tämän niin kutsutun Toronton siunauksen kautta eri suuntien seurakunnat ja kirkot ovat lähestyneet toisiaan, ja niin myös Suomessa. Mutta tämä samainen Pyhän Hengen uudistus, niin sanottu Toronton siunaus, on aiheuttanut paljon keskustelua ja jopa kiivastakin keskustelua. Ristinvoitossa 11.1. kirjoitetaan, meneillään oleva Pyhän Hengen uudistus, niin sanottu Toronton siunaus, on vaikuttanut maassamme nyt vajaan vuoden. Hengen liike, joka on koskettanut uskovia seurakuntia lähes kaikissa maamme kristillisissä yhteisöissä,
on herättänyt paljon keskustelua ja paikka paikoin jakanut mielipiteitä aika rajustikin. Useat kokevat uuden siunauksen olevan vastaus pitkään jatkuneeseen hengelliseen kuivuuteen ja ovat varauksetta mukana siunausaalossa. Monet näkevät tässä uudessa ilmiössä liiaksi sielullisuutta ja lieveilmiöitä, ovatpa jotkut asettaneet kyseenalaiseksi jopa senkin, onko Toronton siunaus lainkaan Jumalalta. Toronton siunauksen aallot ovat rantautuneet myös pääkaupunkiseudulle. Helsingin Saalemsarvossa on pidetty erityisiä hengenuudistuksen tähtääviä sateet tulevat tilaisuuksia. Seurakunnan johtaja Seppo Pehkonen, joka itse koki hengenuudistuksen tämän uuden aallon myötä, on ollut johtamassa muitakin siunauksen virtoihin. Pehkonen sanoo, tämä toiminta ei ole tavoittanut koko seurakuntaa, mikä on synnyttänyt keskustelua. Ulkoiset ilmiöt, kuten nauru, nykimiset, pakkoliikkeet, ääntelyt ynnä muut, ovat tulleet monille kompastuskiviksi. Tosin ei meillä ole kovin paljon ollut näkyvissä fyysisiä reaktioita. Uskon, että koska tällainen siunaus on uutta, juuri siksi se herättää keskustelua. Edelleen samassa lehden artikkelissa mainitaan, että Saalem-seurakunnan vanhimisto, johto, on keskustellut asiasta ja antanut parikin kannanottoa asiastaan. Erityisesti haluttiin korostaa hengen vapauden merkitystä niin, että me asettaisi ehtoja Jumalan toiminnalle keskuudessamme, vaan että pyhä henki saisi tehdä meissä työtään vapaasti, lehti kirjoittaa. Ja sitten tässä myös on lisätty, ilman uutta kokemustakin kelpaa Jumalalle. Vaikka ihminen ei olisi kokenut mitään, hän voi olla pyhitetty ja armoitettu. Tätä muun muassa edellä mainittu julkilausumalla on haluttu korostaa, Seppo Pehkonen mainitsee. Myös meidänkin televisio-ohjelmassa esiintynyt Seppo Kohvakka on ollut myös näissä tilaisuuksissa mukana ja hänenkin kommenttinsa on tässä asiassa. Hän oli saanut, kuten hän meidän ohjelmassa mainitsi, Jumalalta kosketuksen Suomessa ja kävi myös täällä käydessään Torontossa tutustumassa tähän ohjelmaan. Ja vielä on pieni uutinen tästä liikkeestä, jonka Maija meille lukee. Kotimaa-lehden 12.1. ilmestynyt numero tuo esille myös nauruherätysseurakunta on erotettu Vineyard-liikkeestä. Tämä on siteerattu Dagen sekä Ristinvoitto-lehdistä ja seuraavasti kirjoitetaan. Kanadalainen Toronto Airport Vineyard-seurakunta, jonka mukaan Toronton herätystä tai siunausta on kutsuttu, on erotettu Vineyard-liikkeestä. Liikkeen johtaja John Wimber ilmoitti Toronton Vineyard-johtajalle, johtavalle pastorille John Arnottille ja hänen työtovereilleen, ettei liikkeessä enää haluta tukea tapaa, jolla Torontossa johdetaan niin sanottua Toronton siunausta. Kritiikki kohdistuu ennen kaikkea siihen, miten Toronton lentokenttäseurakunnassa käytetään ilmiöitä, joita ihmiset kokevat uudistuskokouksissa. Niitä myönnetään voivan esiintyä silloin, kun Jumala vaikuttaa uudistuksen kautta. Ja myöhemmin edelleen Vineyard-liikkeen johdon mukaan pääkysymys eivät ole olleet ilmiöt sinänsä, vaan se, kuinka Torontossa niitä tulkitaan ja niihin rohkaistaan. Torontolaiset puolustautuvat viittaamalla hyviin pyrkimyksiinsä ja moniin myönteisiin tuloksiin, joita on saatu kokea. Nyt me pidämme pienen tauon näissä uutisissa ja hiljennymme kuuntelemaan kitararyhmän laulavan meille tässä välissä.
Noin viikko sitten tuli kirkollemme kirjalähetys Helsingistä. Tosin vain yksi kirja, mutta se kirja kiinnostaa meitä ehkä ja teitä katselijoita. Siinä kirjassa kirjoittaa Markku Vuorinen omasta elämästään ja kuinka Jumala on häntä johdattanut. Me kaikki täällä suussa varmasti muistatte ja tämän television katselijat muistatte Markku Vuorisen, joka täällä teki näitä Heijastin ohjelmia ja täällä sitten saatuaan koulutusta tässä työssä alkoi tehdä ohjelmia Suomessa, ennen kaikkea kaapelitelevisiossa. Tässä kannessa sanotaan, että helmikuun 4. päivänä 1991 ilmestyi PTV-kanavalle uusi hengellinen televisiosarja Tarjolla elämä. Pian sitä lähettävien TV-asemien määrä kohosi yli 30. Näin Tarjolla elämästä tuli Suomen laajimmin levinnyt kaapelitelevisio-ohjelma. Sen potentiaalinen katsojamäärä nousi yli 1,5 miljoonaan. Joten Markku Vuorinen, joka toimi täällä helluntaikirkon saarnaajana ja Heijastin ohjelman vetäjänä ja siinä puhujana, hän on nyt saavuttanut paljon suuremman yleisön. Ja voimakkaasti on pyrkimystä, että tästä Tarjolla elämäohjelmasta tulisi ohjelma, jota näyttäisin ei vain kaapelitelevisiossa, vaan itse Suomen joissakin päätelevisio-ohjelmissa. Ja näin on Markku Vuorinen tullut hyvin tunnetuksi suomalaisissa kodeissa. Hän on erikoisesti haastatellut eri urheilijoita, jotka ovat tulleet uskoon ja löytäneet pelastuksen, ja entisiä missejä on hänellä ollut siinä auttamassa tässä työssä. Näitä tunnettuja ja kansan ihailemia henkilöitä, jotka ovat löytäneet Jeesuksessa pelastajansa. Ja jos sinäkin tahdot tätä kirjaa lukea, niin sun pitää soittaa meidän kirkolle ja me pannaan tilaus menemään sinne Helsinkiin ja tilata näitä kirjoja tänne lisää kaupunkiin. Kun olette tutustuneet tähän miehen ennen, niin tahdotte varmasti kuulla, mitä hänestä puhutaan. Mutta tästä Markku Vuorisesta vielä enemmänkin. Ristivoitossa 11.1.96 on pieni artikkeli, jossa sanotaan Tarjolla elämä lähiradioon. TV-evankelista Markku Vuorinen laajentaa toimintaansa radiokanaville. Hän aloittaa yhdessä tiedottajansa Irene Häyryn kanssa viikoittaisen radio-ohjelman Suur-Helsingin alueella. Puolen tunnin ohjelma tulee sisältämään evankeliumin julistusta, rukousta, musiikkia, haastatteluja, haasteita ja tiedotusta Hyvän Sanoman radion TVn toiminnasta. Lähetykset alkavat 16.1.1996, joten nämä radiolähetykset ovat myös jo alkaneet. Näin Jumalan sanaa julistetaan Suomessakin aivan toisella tavalla ja uudella metodeilla. Tässä vielä menemme vähän aivan maailman toiselle laidalle. Me kaikki olemme kuulleet, kuinka Hongkongi siirtyy heinäkuussa 1997 Kiinalle. Ja monet näkevät sen uhkana ja poistuvat Hongkongista muihin maihin. Joidenkin mielestä yhdistymisessä piilee uusi mahdollisuus Kiinalle. David Wang, Aasian Outreachin kansainvälinen johtaja, elää niin Kiinan kuin Hongkongin suhteen ajan hermolla. Hän kertoo näkymistä tänään syyskuisen Suomen vierailunsa yhteydessä. Tämä on syyskuussa ollut tämä, ja tämän artikkelin löysin Maailman ääret -lähetyslehdestä. David Wang kertoo, että Kiina on toistuvasti luvannut Hongkongille, että seuraavien 50 vuoden aikana ei tapahdu muutoksia, vaan sen systeemi, talous ja kaikki muukin säilytään ennallaan. Itse asiassa Kanadaan on muuttanut niin paljon hongkongilaisia, että on vakavasti pohdittu Vancouverin nimen muuttamista Hongkoveriksi. Tämä oli David Wangin vitsi, jonka hän heitti siellä puhuessaan Suomessa. Mutta David Wang, joka on tunnettu eri puolilla maailmaa lähetystyöstään Kiinaan päin, Manner-Kiinaan päin, hän aikoo jäädä Hongkongiin asumaan, ja tämä
Asian Outreach päämaja jää sinne myös, jossa se on ollut viimeiset 30 vuotta ja missä myös tämä järjestö on perustettu. Mutta Kiinassa kristinusko on leviämässä nyt jo. Ja siellä on tapahtunut aivan räjähdysmäistä kasvua, etenkin sen jälkeen, kun tuo taivaallisen rauhan aukiolla tapahtunut opiskelijoiden massamurha oli tapahtunut. Nyt älymystö tietää, että kommunismi ei kestä. Ja kommunistienkin riveissä on tapahtunut kääntymistä kristinuskon puoleen, josta heidän lehdissään varoitetaan. Tämä on meille lohdutukseksi, että Jumalan työ menee eteenpäin. Tässä yhteydessä tahtoisimme lukea vielä toisestakin kirjasta, joka on ilmestynyt Suomessa. Kotimaa-lehden kirjapalstalta, kirja-arvostelupalstalta löytyy hyvin mielenkiintoinen. Kirjailija itse on Maija Nyman ja kirjan otsikkona, tittelinä on kokonaisena aina elämään asti. Tämä on Eini Lehtisen elämäkerrasta. Teille monille on tämä Eini Lehtinen varmaan hyvin tuttu. Hänen evankelista puolisonsa Kalevi Lehtinen, missioiden kautta ja muuten on ollut hyvin tunnettu Suomessa ja jopa rajojen ulkopuolella Venäjällä ja muissakin maissa. Eini Lehtisen elämäkerta alkaa hyvin koskettavasti siitä, kun nuoret Kalevi ja Eini rakastuvat Punkasalmen teiniharjun kauniissa maisemissa. Rakkauden tuli roihua yhä. Kalevi ja Eini Lehtinen ovat eläneet oloissamme harvinaisen monipuolisen ja rikkaan elämän. Se on ollut myös hyvin kansainvälinen, kuten sanoin. Kalevi Lehtinen on henkeen ja vereen evankelista, Jumalan rakkauden julistaja ja Jumalan tuntemiseen ja Kristuksen yhteyteen kutsuja. Mutta ei pelkästään hän, vaan hänen puolisonsa Eine on jakanut saman työnäyn, mutta on joutunut käymään omat kamppailunsa puolisona, äitinä ja etenkin evankelistan elämän kumppanina. Tähän rikkaaseen elämään ovat sairaudet tuoneet oman varjonsa. Elämä on kuitenkin opettanut luopumiseen, mutta ei antautumiseen. Kalevi ja Eini Lehtinen eivät ole jääneet itsesäälin valtaan, vaan pyrkivät elämään, täyttä elämää niissä rajoissa, missä se nyt on mahdollista. Eini sanoo, että vaikka hänen elämänsä on ehkä hyvinkin vähissä, hän tahtoo elää sen jokaisen päivän täysillä. Hän sanoo kirjassaan näin: olen pannut koko elämäni likoon Jumalan valtakunnan työn tekemiseksi. Olen ollut siinä koko elämäni mukana ja saanut kokea sen työn suuria iloja. En koe, että Jumala olisi tehnyt minua kohtaan väärin. Tämäkin kärsimyksen vaihe on osa Jumalan hyvää suunnitelmaa minun elämässäni. Tiedän, ettei elämä ole helppoa. Siihen kuuluu myös sairautta ja kärsimystä. Totisesti se on Jumalan kanssa kuitenkin helpompaa kuin ilman häntä. Näin kirjoittaa arvostelussa Heikki Tervonen Kotimaa-lehdessä. Toinen hyvin mielenkiintoinen otsikko tai oikeastaan pääkirjoitus löytyi täällä meidän mantereella. Isien usko, joka ilmestyi tammikuussa. Pääkirjoituksen kirjoittaja on Marianne Jyrkämä, meille kaikille hyvin tuttu. Ja hän tässä muutamalla sanalla sanoo hyvin mielenkiintoisen ajatuksen. Luen täältä, kuten hän kirjoittaa. Taas saamme kääntää uuden lehden elämässämme, kun edessämme on tuntematon vuosi 1996. Eräs pastori luki saarnansa seurakunnalle ja sanoi vahingossa: nyt minä käännän lehteä. Kääntäessään seuraavan sivun. Hänestä tuntui Jumalan palvelukseen päätyttyä, että saarna ei mennyt ollenkaan perille kuulijoihin. Kirkosta poistuessaan kuitenkin eräs seurakuntalainen kiitti pastoria hyvästä saarnasta. Pastori ihmetteli ja kysyi, mikä hänen saarnassaan oli puhutellut. Mies kertoi, kuinka hänestä tuntui, että nyt hänenkin elämässään oli aika kääntää lehteä, kuten pastori sanoi nuo sanat. Tietämättämme voimme sanoa juuri oikeat sanat ajallaan. Sanat ovat tärkeitä. Niillä voimme ilahduttaa, rohkaista ja lohduttaa. Minusta tämä ajatus, mikä tässä tulee, oletko sinä kääntämässä elämässäsi aivan kuin uutta lehteä?
Tässä lopuksi vielä tahtoisin tuohon kirjoitukseen aivan kuin palata. Maija jo tuossa kyseli, oletko sinä kääntämässä uutta lehteä elämäänsä, tai onko Jumala kääntämässä uutta lehteä sinun kohdallasi, sinun elämässäsi. Me näemme, että Jumalan työ eri puolilla maailmaa menee eteenpäin. Suomessa on elämää ja toimintaa. Kirkoissa ihmiset etsivät Jumalaa, henkilökohtaista kohtaamista Jumalan kanssa. Entä täällä Sault Ste. Marissa? Onko meilläkin aika, että Jumala saisi kääntää lehteä meidän elämässämme ja me saisimme aloittaa alusta yhdessä Jumalamme kanssa? Kuinka on sinun elämässäsi? Kuinka on minun elämässäni? Olisiko nyt aika alkaa uudestaan saada synnit anteeksi Jeesuksen veressä ja alkaa uusi elämä hänen kanssaan? Mietihän tätä, ystävä. Sen mä ymmärrän, ja Jumalan sana on miekkani, ja Herrassa on minun kaikki.